Ja näin lehdistötilaisuus käyntiin vielä tähän ottelun lopuksi paikalla. Valmentajat Jari Laukkanen ja Lauri Marjamäki. Ja aloitetaan vierasjoukkueesta, jos saadaan mikrofoniin Kalpa-kommentit tästä pelistä. Joo. Paljon oli hyvää oman joukkueen pelaamisessa. Ensimmäisessä erässä varsinkin, niin oli hyvää hyökkäyspeliä ja ehkä heikohkoa maalintekotehokkuutta, mutta oli varmasti yksi meidän parhaita eriä koko kaudella tämän kauden aikana. Ja toisessa erässä sitten vähän jäähyjä ja tiedettiin kaverin vahva YV ja siitä taisi yksi maali tullakin niille ja siitä ehkä taas oma peli pikkasen sekos, mutta kokonaisuudessaan se toisen erän jälkeen niin oli kyllä sellainen tuntu itsellä, että ihan kuitenkin oltiin pelissä mukana ja tuo viimeisen erän ehkä sitten pieni, oliko se nyt henkinen vai fyysinen notkahdus, niin se jätti ehkä sitten eniten kysymysmerkkejä itselle tästä pelistä, mutta kokonaisuudessa mun mielestä näin alkusyksyn liigapeliksi niin oli hyvä tasoinen ottelu ja ei suotta ole vastustaja niin sanotusti ehkä kuumin tai tasaisin joukkue suorittamisen osalta ollut tässä alkusyksynä liigassa, että vaikea oli voittaa tänään. Kiitos ja Lauri Marjamäki. Joo, kyllähän Papu ihan oikeassa on siinä, että mun mielestä Kalpa oli erittäin hyvä. Siis se, että tietenkin kun Kalpaa vastaan pelaa, niin ottelusuunnitelmaan kuuluu, että puolustetaan heidän kiekkokontrollipeli pois, mutta ehkä me vähän puolustettiin liikaakin, mutta kuitenkin niin kuin tietyllä tavalla siinä oli viisaus koko ajan mukana ja se, mistä mä tykkään meidän joukkueesta, niin meillä on tuommoinen kärsivällisyys, vaikka välillä tuntuu, että meille tulee pelkkiä puolustuspelivaihtoja, niin me ei niin kuin siitä niin kuin hermostuta, että me jaksetaan vaan jauhaa ja nyt se toi taas tuloksen, että meillä oli kyllä noususuhdanteinen peli ja tärkeät maalit tuossa Ikonen ja Aaltonen teki toka erää ja sitten kuitenkin kolmas erä oli meiltä parasta, varsinkin tuo ensimmäinen kymppi ja se tarvii niinku tietyllä tavalla ihailla, tietyllä tavalla vähän huimaa välillä, mutta kyllä me aika upporikasta ja rutiköyhää vedellään tuossa 3-1, 4-2, että kun haetaan seuraavaa maalia, mutta taas toisaalta niin mitä enemmän oot kiekossa ja mitä enemmän uskalla pelata, niin sitä parempihan se on, mutta se, että hyvä maalintekotehokkuus ja hyvä maalivahtipeli ja mun mielestä niin kuin edelleen niin tämä oli meille erittäin kova peli ja opittiin paljon ja vastus oli hyvä ja varmaan lukemat ei ihan sitä näytä mitä toi on, mutta hyvä iso voitto meille ja vapaa viikonlopun jälkeen niin se on aina vähän kysymysmerkkejä täynnä kun on hyvä putki päällä, että miten joukkue reagoi, mutta hyvä, tästä jatketaan kohti torstaita. Onko toimittajilla lisäkysymyksiä? Kiitoksia tästä. Torstaina jatkuu silloin kylässä Kärpät.